Hei, tervetuloa taas meidän kerhoon. Täällä on Sirpa ja Saara. Moikka! Ja me aloitetaan laulamalla. Kuunnellaan Hiina. Kuunnellaan Hiina, kuin kirkon kello. Soivat pian äänen triakelin. Kuunnellaan hiljaa, kun kirkon kelloon. Soivat pian äänen triakelin. Sytytetään kerhokynttilä. Taivaan Isää ainakille. Siunaa Isää äitiä, siskoja ja veljiä. Aamen. Mä kerron nyt Raamatusta siitä ajasta, kun Jeesus oli kuollut. Jeesus oli pääsiäisenä siellä haudassa ja sitten ne naiset huomasikin, että siellä ei ole ketään. Jeesus oli noussut kuolleista. Ja vielä sen jälkeen Jeesusta nähtiin maan päällä. Jeesus oli kutsunut omat ystävänsä, opetuslapset, vuorelle. Hän halusi kertoa heille jotakin. Jeesus itse kiipesi vuoren päälle ja hänellä oli asiaa oppilaille. Hän sanoi, että minä annan teille tehtävän. Menkää ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kastakaa heitä ja opettakaa heille niitä asioita, mitä minä olen teille opettanut. Ja sen jälkeen Jeesus siunasi opetuslapset ja Jeesus meni Jumalan luo taivaaseen. Opetuslapset olivat viimeissään, miten me voimme noin suuren tehtävän tehdä todella vaikeata. Mutta oppilaat saivat jälkeenpäin pyhän hengen Jumalalta sellaisen voiman, että he pystyivät tätä asiaa viemään eteenpäin. Ja vielä tänäkin päivänä me kastetaan ihmisiä. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja me opetetaan ihmisille Raamatusta asioita. Kerrotaan Jumalasta ja Jeesuksesta. Ja Jeesus lupasi olla meidän kaikkien ihmisten kanssa ihan joka päivä. Ja
Ja me kaikki ollaankin niitä taivaan isän lapsia, kun meidät on kastettu. Ja me voitaisiin nyt laulaa semmoinen laulu, mikä kertoo siitä, että taivaan isällä on paljon lapsia. Lauletaan laulu. Taivaan isällä on paljon lapsia. Taivaan isällä on paljon lapsia. Paljon lapsia on taivaan isällä. Sä niistä yksi oot ja minä myös. Siis kiitos Herralle. Taivaan isällä on paljon lapsia. Paljon lapsia on taivaan isällä. Sä niistä yksi oot ja minä myös. Siis kiitos Herralle. Ja sammutetaan vielä kynttilä. Ottakaa ne peukut sieltä esille. Yksi, kaksi, kolme ja... Heippa!